Oikein paljon tervetuloa Vision tämän kauden viimeisen eli 12 jakson pariin. Tänään meillä on vähän tämmöisiä juhannustunnelmia, juhannusetkoilua kolkuttelee jo ovella. Ja meillä on pikkusen tällaiset Vision omat kesäolympialaiset tulossa. Meillä on tänäänkin tässä viimeisessä jaksossa mahtavia vieraita. Meillä on kuumaa yhtyeestä Johannes ja Jonttu. Heidän kanssa me tullaan skapailemaan noiden kesäolympialaislajien parissa. Juhannusolympialaisten. Mitä mä sanoin? Kesäolympialaisten? Juhannusolympia. Joo, no jompikumpi. Mutta heidän lisäksi meillä on tänään myös vieraana Bess, jolta kuullaan tänään jossain vaiheessa uutta musaa, Yhden liikaa. Eiks näin ollut? Se oli biisin nimi. Kyllä. Yhden liikaa, kyllä. Me ollaan päästy tämän kauden aikana tekemään monenlaisia siistejä juttuja meidän yhteistyökumppaneiden kanssa. Mä oon päässyt Nivean mahdollistamana tapaamaan siistejä tyyppejä. Pääsin Taekwondoa kokeilemaan Ledoksen kanssa, Eero Ettalan kanssa, skeittausta ja mikäs vielä? Niin! Päästiin lämmimään lätkää Jesse Joensuun kanssa, eli siistä juttuja. Ja OnePlusolta me ollaan saatu puhelimet käyttöön tänne, mitä muuta? Mitä muuta? Iltalehdeltä ollaan saatu hyviä juttuja, mitä ollaan päästy käsittelemään kyllä, täällä. Kyllä. Mobile Payn ketjureaktiohaasteessa päästiin tekemään siistejä juttuja. Muun muassa Ilari pääsi verkkaamaan, minä pääsin Mobile Payn mahdollistamana lahjoittamaan hyväntekeväisyyteen rahaa. Maiju vei ystävänsä avantoon ja ketä meitä nyt sitten oli? Ketä meitä nyt oli? Nyt tämän viimeisen jakson kunniaksi. Me käytiin hakemaan myös toisillemme jotkut läksiäislahjat. Ja niin, ollaan päästy tutustumaan Niin, sekin vähän vielä, kyllä. Valitettavasti toisiimme. Valitettavasti. Ja itse asiassa siis minun lahja sulle on tällainen niin kuin aineeton lahja. Et koska minä niin kuin osoitan tällaista niin kunnioitusta parodioimalla ihmisiä, niin minä tein sulle tällaisen parodiavideon, niin katsotaan, että tunnistat se. Ei yllätä yhtään. Mä en olisi nähnyt. Visio rupeaa vetelemään viimeisiä tältä kaudelta ja mä ajattelen, nyt tuolla Karolle kyllä tarvitsisi jonkun läksiäislahja. Me ollaan kuitenkin tutustuttu tässä näin kauden aikana, niin haetaan jotain terveystuotteet. Se on kesäkuntoon 2030. Medjool taateli. Vielä luomu. Puhu. Täällä on tepsi, vaan katsotaan vielä vähän, jos muuta. Tässä olisi tämmönen 5 AM coffee. Karo ei ole kyllä viideltä ikinä hereillä. Ei toimi. Se on morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään te pääsette mukaan meikäläisen peruspäivään, eli te tulette näkemään free kicks, skills ja tutorials. Tervetuloa mukaan. Hain rusto plus viher simpukka. En oo kyllä mitään noin herkullista kuullut hetkeen. Se taitaa jonkin verran käydä salilla, niin joku tämmönen shakeri voisi olla tai sitten joku protskujauhe. Aika vaikee. Mä en kuitenkaan niin hyvin tunne. Ei olla yhdessä käyty nyt treenailemassa tässä. No itse asiassa pari kertaa ollaan muun muassa, mutta aika vaikea päätös. Mä en tiedä, ehkä niinku lahjakortti voisi toisaalta olla semmonen niinku aika neutraali valinta. Helppo. Saas ostaa mitä se haluaa. Se voisi olla kyllä hyvä. Mä tarvitsin lahjakortin. Menee kaverille. Se onnistuu. Joo. Okei. Jos vaikka 40. 40? Joo. Joo, kyllä onnistuu. Oikein. Se on, tää on niin paljon kaikkea, että ei oikein tiedä mitä valita, niin mä ajattelin, että tää voisi olla semmonen niinku varma ratkaisu. Se on aivan oikein ratkaisu, jos tulee lahjaksi, niin sitten saa valita ne kyllä omat tuotteet. Hei. Ah. Milloin sinne pelaa? No siis, en mä nyt oikeesti pelaa tennistä, mä teen vaan kikkoi. Voisi tuolla mobile-pel maksaa. Elikäs. Mites tää nyt oikein pörkki? Tosta noin, siinä lukee Helsinki kaivopiha. Ja siitä. Noni, ei. No elikkä 40 euroa ja käy kaikissa laitteliikkeissä. Kiitoksia, mä uskon, että tää on just hyvä tällä henkilöllä. Mahtavaa. Kiitoksia, hei, hyvät päivää. Kiitos, moi. Moi.
kaikki temput tältä erää. Muistakaa painaa peukkaa, jos tykkäsit videosta. Kommentoikaa alas, mikä oli teidän lempparitemppu. Tai kommentoikaa jotain ihan mitä tahansa muuta tonne alas. Muistakaa painaa peukkoa videolle. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Ja me nähdään ensi videon parissa. Se on moro! Ollaan me vielä kavereita? Ollaan. Mä just äsken kävin kattoo sen videon. Mä en ollut aiemmin. Siis mä oikeesti niinku mietin, pääni puhki, että mikä voisi olla kiva. Mä hommasin sulle lahjakortin. Kelaa nyt sitä. Tää on kyllä tosi kiva. Kiitos. Sieltäkin olla kiitollinen. Mitäs se oli tuosta videosta? No kyllä täytyy myöntää, että itsensä pystyy sit tunnistamaan. Tää aika hyvin onnistuit. Hei, kiitos oikeesti. Joo. Joo, kyllä. Siistiä. Joo. Kiitos. Joo. Kiitos. Ja siis koska Ilari on nopea ja tehokas, vähän niin kuin 1+6, niin me haastoin Ilari, hyvä. Niin siis me haastoin Ilarin juoksemaan Cooperin, ja Ilarihan ei siis tiennyt, että me en todellakaan tule juoksemaan sitä, vaan me tuun valmentamaan sen tietyllä tapaa. Ja tästä on nyt video nähtävillä kanavalla suomen kieli. Käykää katsomassa. Kanavalla, niin käykää katsomassa, mutta vasta liven jälkeen, tai huomenna, tai ensi viikolla, tai ensi vuonna, tai milloin te sitten ikinä haluattekaan. Mutta tsekataan, onko meille tullut tänne jotain hyviä viestejä. Me seurataan koko liven läpi, mitä te olette laittanut kommentteja. Heittäkää kommenttia tulemaan tänne. Ei näytä olevan vielä mitään painokelpoista täällä. Niin ei ollut painokelpoista. Palataan myöhemmin näiden kommenttien pariin. Palataan astialle. Laitetaan se sinne. Noin. Siellä on. Pojat, hello. Te olettekin täällä jo. Täällä me ollaan. Joo. Milloin tämä alkaa tämä lähetys? Siis ihan kohta näillä näppäimillä aloitellaan. Niin me ollaan tänne vähän järkätty tämmöistä pikku puuhastelua. Joo. Tekee aika pitkäksi. Eli tarkoitus olisi, että me vähän skabailtas. Meillä löytyy mölkkyä, löytyy tikaheittoa, vähän köydenvetoa. Eli tämmöiset niinku juhannusolympialaiset. Wow. Niin, otatteko te haasteen vastaan? Eli se olisi niinku te vastaan meitä. Teidän tiimi vastaan meitä. Ehdottomasti. Häviäjät vastaan voittajat. Tiimit on siis nimetty. Niin just, joo. Te pitää valita, että kumpi tikaheitto on ensimmäinen laji, niin kumpi teistä asettuu karoon vasta? Hoidat sen? Mä voin. Toi oli tosi hyvä. Okei. Ennen kuin siirrytään näiden lajien pariin, niin vähän tästä teidän yhtyeen historiasta, ehkä syntyhistoriasta, niin ilmeisesti oliko vuosi 2016, kun teillä lähti niin kuin homma käyntiin. Onko oikeassa? Miten kaikki niinku starttas? Me mentiin Ilvekseen juttelemaan. Ravintola Ilvekseen ja Sit rupes syntyy. Jutut alkaa ravintolasta. No niin, fiilisteltiin, että pitäisikö perustaa bändi ja perustettiin bändi. Joo. Ja sittenhän saitte niinku levytyssopimuksen ennen kuin teillä oli edes bändille nimeä. Joo. Meillä oli aika paljon kaikkea muuta paitsi sit se nimi. Biisejä oli kuitenkin. Mutta eihän se ole sinänsä niinku mikään semmoinen juttu, että olette tännekin tullut vaan niinku kuumaa yhtyeenä ja näin. Et niinku, eihän se ole mikään semmoinen juttu tavallaan se nimi. Et voittehan te olla vaan siis niin me ajateltiin, että meillä on hauskaa ja meillä on kivaa ja meillä on biisejä ja kaikkea. Ja sitten se nimi vaan niinku jäi. Mutta oliko teille jotain vaihtoehtoja tähän nimeen? Oli. Meillä oli ehkä loppujen lopuksi yli 100 nimivaihtoehtoja. Yli 100? Joo. Muun muassa siis The Snake. Oli aika vahva semmoinen. The Snake. Ei ollut kuitenkaan White Snake. Ei kuin The Snake. Mutta se ei sitten jostain syystä ollutkaan niin hyvä. Se ei sitten ollutkaan niin hyvä. Ei kuunnella nyt niitä sataa muuta vaihtoehtoa, vaan pitäisikö heittää vähän tikkaa? Te voitte lähteä jo heittelemään. Let's go. Täältä saat kuulla. Mikäs arpoa, että kumpi heittää? Meillähän saat ihan kuule niinku... Kyllä vieraat varmaan lähtee. Miten me uskaa antaa näin, että jos me satutaan, niin se ei ole se tahallista. Miltä se etäisyydet? En ole pitkään aikaa heittänyt. Hei, toi on vähän selittelymakua. Täällä onkin siis jengillä turvalasit päässä onneksi. Onneksi. Joo. Kuvaajaa päähän, niin se on kymmenen. Oi, niin siellä on viikossa. Ykköstä mennään. Yes. Meillä tulee kutonen. Oi! No, herra jestis, koko ajan menee lähemmäs. Joo. Minua alkaa vähän huolestuttamaan. Noin. Ei ole karo mitenkään helppoa. Aika kova. Heittää vissiin korjaa. Lasketko itse? Yes, eli 7. Me toimin tuomarina. 8, 15, plus 6, 21, plus 3, 24, plus 1, 25. Aika hyvä. Okay. Karo täytyy lähteä parantamaan. Niin sitten oli tuolla puskas yksi. Siitä ei valitettavasti saa pisteen. Ai niin toi. Yes. Siis yritit unohtaa tuo, mikä oli tuolla puskassa.
Kyllä meikin vähän ehkä häveitä. Mitäs tota, jätkät, miten tunsitteko te niinku hyvin toisenne aiemmin, ennen kuin rupesitte niinku duunailemaan musaa? Stadion on todella pieni paikka. Se siis on. Tiedä. Olette hengailu enemmänkin jo. Ja. Kyllä, me tutustuttiin Jontukaan niinku viimeisenä, mutta basistin kanssa me ollaan oltu nelosluokasta asti kavereita. Sä vedät Forsella. Joo, siis... Joo, oi! Siellä meidän noin kukkarukatkin ole. No, en tiedä, tarvitseks laskea. Miten niin? Siis mitä se tarkoittaa? Siinä on 2, 7. Hetkone. 7 plus 9. Mitä on 7 plus 9? 16. 16. Herra joo. 17, 18, 19, 20. Hieno. Hävittiin. Mut ootteko te kans tehnyt tube-videoit? Jonkinlaista. No jotain siis keikka-blogi-henkistä ollaan laitettu. Okei. Okay. Se tota... Kyllä toi niinku... Tube on jännittävä skene ja meillä toi niinku tube-hommas pyörii ehkä ton musan ja keikkailun ympärillä. Niin ehkä enemmän silleen, että me muutenkin kuvataan kaikkea hauskaa, mitä kyllä tulee eteen. Ja sitten aina joidenkin palojen kohdalla ollaan siinä, että no, jengin pitää nähdä. Joo, joo. Onko teidän suunnitelmissa silleen mahdollisesti enemmänkin tuottaa sisältöä YouTuben puolella? Jos jutut pysyy näin hauskoina, niin ehdottomasti. Kannattaa. Todellakin. Kyllä. All right. Hei, te veditte nyt. Joku voitti jo. Joo. Kyllä. Aina ei voi voittaa edes joka kerta. Mm. Mutta hei, seuraavan lajin pariin, joka on siis mölkky. Joo, vähän tämmöisellä visiomaisella twistillä oikeastaan, näin voi sanoa. Joo. Elikkä molemmat ottaa tästä näin saappaan kauniiseen käteen ja yrittää siis saada mahdollisimman hyvän tuloksen. Elikkä kerrotaan vielä siis mölkkysäännöt. Elikkä siis paras mahdollinen oikeastaan olisi, että pelkästään toi 12 tuolta kaatus, mutta jossain semmoisella vähän niin kuin bottle flip-maisella kaarella tuohon keskelle silleen, että mihinkään noista mölkkykapuloista ei osu ja se jää tälleen näin, niin sitten niin kuin voittaa koko pelin, mutta kokeillaanko silleen... me sitä? Mä en lähtis sinun aikaan. Okei, okay, joo. No mutta ehkä valmis sä vetää aikaa. Sä voit, mä annan nyt niinku, vieraiden aloittaa. Ei. Noniin. Ei. Tota... Jäbä hoitaa. Teillähän tuli ihan just sinkku. Kyllä, kuumaa. Joo, kyllä. Vau, wow. Ai noin. Ai. Käydäänkö laskea? Se oli ihan laskea. Kaunis. Mutta tota, onko teillä tulossa levyä? No, nyt on niin kovia biisejä tulossa, että ei ole vielä ehditty keskittyä tuohon niinku levykokonaisuuteen. Ei okei. Okay. Mutta niin, kyllä se jostain sieltä tulee. Niin kovia biisejä tulossa. Tässä kaikki. 12. Milloin niitä mahdollisesti kuulla? En voi sellaista. Tässä vaiheessa kertoa. 3. Jääpä sai 3. 3. 3 pistettä. Saldo on ehkä. Ootteko te nyt tota tyytyväisiä tähän 3 pisteeseen? Pistetään ne back. Joo, kyllä. Se kokeilu sitä bottle flip. Se on kyllä aika vaikea. Tuota, aluksi näyttää sen. Mä lähden metsästää 12. Okay. Todellinen okay. Kaveri. Aika. Tota, Johannes, sinä myös näyttelet näitten... No niin. Joo, sori, menisin keskittyä ihan epäolennaiseen. Niin Johannes, sinä myös näyttelet. Oot muun muassa nyt näytellyt... 5. Ihan ok. 5. Tämä ei jäänyt suinkaan siis kesken tämä lause, siinä oli kysymys. Kysy vaan. Siis oot näytellyt muun muassa tästä Has Beanissä, josta tuli nyt tai alkoi kakkostuotantokausi. Joo. Niin miten sä pystyt yhdistämään nämä niin kuin näyttelemisen ja bändihommat? Miten menee niin kuin ajankäyttö? Se on vähän tuollaista saappaanheittoa, että täytyy aika tarkkaan taktikoida, että saa palasit kohilleen, mutta silloin kun se toimii, niin se on parhaimmillaan ihan mahtavaa. Parhaimmillaan? Kyllä. Parhaimmillaan ihan mahtavaa. Mitäs se on pahimmillaan? Ihan ok. Siis ei keskitytä mihinkään positiivisiin asioihin siis täällä. Se on sellaista niinku... Se voi olla vähän kaoottista, jos ei pidä siitä huolta, että asiat on niinku, tiedätkö, gridissä. Homma rullaa. Niin. Kyllä. Onko meillä... teillä tota, muilla bändin jäsenillä kans jotain tällaisia niinku, muita hommia tuossa bändihommien ohella? Mä duunaan musajuttuja tai keikkahommia niinku... Muualla kanssa sitten, mitä jäbät tekee. Kauheasti kaikki tekee kaikkea. Joku on tapahtumatuottaja ja joku on baarimikko ja musaa. Niin toi ihan kova, kaikki tekee paljon kaikkea. Niin toi on niinku, toi on hyvä. Ei tarvitse toimettomana olla just sellaista. Silari sunkin joskus kokeilla. Sitähän voisi kokeilla. Hetkinen, kummalle tuli piste? Kyllä meille tuli nyt bombi. Meille tuli nyt piste. Se on 1-1. Tilanne kiristyy. Meillä on vielä viimeinen köydenveto. Huhhuh. Tää vaatii... Raavasta voimaa, sitähän meiltä löytyy. Sitähän meiltä löytyy. Joo, sama. Joo, sama. Joo. Ja tota, käydään vielä säännöt läpi, eli siis nyt, koska tää. Meillä on pieni tilan puute. Ja. Aika lyhyt matka, ollaan aika lähellä toisiamme. Ja tuossa lattias nyt näkyy tommonen musta viiva. Niin tota, perinteisen tapaan se joukkue, kumpi saa vedettyä toisen joukkueen niin kuin viivan tavalla omalle puolelle, niin on sitten voittaja. Let's go. Vaan köyttä kauniiseen käteen ja jäbä tulee mennään. No niin. Mikähän meidän voiton niin semmonen tsemppihuuto voisi olla?
Kun mä huudan köy, sä huudat si, köy. Si! Köy! Si! Oee! Okei, meillä on tää lähtee. Ollaanko me nyt valmiita? Hei, että vedä sitä hirveen kovaa. Sitten joo, tota, mä lasken niinku kolmesta alaspäin ja sit vaikka nyt ja sit lähtee, okei? Okay? Yes, let's vaik go. Niinku. 3, 2, 1, öp! Hyvä Jari! Mitä? Ei mitä homma? Eihän tarvitse näin pitää mennä, sun piti jeesaa. Meidän piti voittaa. Hei, kun mä huudan kuu, niin sä huudat maa. Kuu! Maa! Kuu! Maa! Yes. Ei oo maa. Näin kävi. Näin onnittelut kävi. Onnittelut jätkille. Hei. Onnittelut. Onnittelut. Voititte ihan selkeästi. Yes. Meillä on täällä teille juhannuksen kunniaksi. Ei löydy kukkakimppuja voittajille, mutta tässä seremoniassa niin luovutan teille. Kiitos. Ja rangaistus on meillä on selkäsauna, eli ei varmaan muuta kuin sitten saa ruveta nyt laiskomaan. Let's do it. Ai että. Vedetään täältä nyt vielä tää. Tuntuupa hyvältä. Laita sinne. Kyllä. Kyllä. Eiköhän se riitä. Joo, nöyryytystä kerrakseen taas. Kiitosta. Saanko mä tota, pitää tän? Joo, totta kai. Yes, se näyttää tosi laita fikkaa tuohon. Hyvältä. Ehdottomasti. Ehdottomasti, ehdottomasti. Joo. Nyt vielä tähän piilotetaan tää taulu nyt oikeesti viekään tää jonnekin. Olympialaisten lopuksi meillä on teille nopeat kyssärit, nopeat vastaukset osio. Ja tota, no nythän meillä ne kyssärit tota, ne on... Joo, joo. Tulee tänne korvennappiin. Elikkä nopeat kysymykset, nopeat vastaukset. Let's do it. Ootsä valmis? Joo. Noniin. Festarit vai mökki? Mökki. Festarit. Mä sanon mökki. Mökki, ehdottomasti. Seisteisyys vai härdelli? Härdelli. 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 No härdelli. Daa. Ikivihreä iskelmä vai elektroninen popmusiikki? Ikivihreä. Ikivihreä. Mä menen popin. Ikivihreä. Ihan meillä on vaan. Otetaan. Sä otit sen popin. Niin, mitä sä oikein yrität? Okei, makkara semmosena puolikypsenä vai sitten kärventyneenä? Kärventyneen. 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 Karsinogeenit täytyy kerätä. Kyllä. Jostain ne on saatu. Mitäs sitten? Mikäs sitten? Liha vai kasvis? Kasvis. Liha. Liha. Ehdottomasti. Liha. Kyllä. Mä oon tosi hämmentynyt tästä. vegan life. Ei, nyt se meni ihan väärää käyttöön. Onnistuuko takan tai saunapesän sytyttäminen? Todellakin. Onnistuu. Ei onnistu. Siellä jämältä onnistuu. Joo. Okei, okay, wow. Joo. Kyllä. Mites juhannuksen sää, kuumaa vai kylmää? Lähdetään siitä kuumaa. Pirun kuumaa. Toivoisin myös, mutta kyllä se kylmää taitaa olla. Kyllä me toivon kuumaa. Ilari voi jotain. Hei, oikein paljon kiitoksia, kun tulitte tänne ja tuota, osallistuitte meidän kesäolympialaisiin. Oli nastaa voittaa. Ja onnittelut voitosta. Varmasti. Joo, aina voi tulla vision voittaa. Meidät ihan ilota. Mahtavaa. Kiitos. Nyt kuunnellaan musaa, Bes esittää yhden liikaa biisinsä. Yes, eiku Bes. Yes, eiku.
ollaan taas takaisin. Otetaan, täällä on ensimmäinen kommentti tullut. No niin, bombattia bomba. Katsotaan. Ihme Madolta. On kuunneltu hyvä. Kuumaan kuumaa ja on muuten aika kuuma biisi. Skrrt. Seuraava kommentti. Siiri Aino Kasvikas. Mistä teidän uuden biisin idea lähti? No, tää on nyt jo niinku se nyt on vähän menetetty tapaus. Kysytään tää Bessiltä. Mistä idea lähti? No, siirretään eteenpäin. No tota noin niin. Kuuma päivä oli. Oli kuuma päivä. Okei. Saat kertoa omasta biisistäsi. Mm. Niin. No siis no Idis on varmaan joillekin jonkun verran tuttu, että siitä. Sitten Nopsa alkoi kertoa mulle, että hei, mulla oli tämmönen Idis, kirjoittelin tätä kun lähin himaa tästä näin, että mitä sä oot mieltä. Mä sanoin, mutta no joo. Joo, on miettinyt näitä asioita aikaisemmin kanssa, juu, että veistellään loppuun. Sitten me kirjoitettiin se loppuun ja it's there. Joo, tämähän on tietysti aika monelle tuttu. Miten se päädyit tekemään Nopsajalan kanssa? No meidän itse asiassa yhteinen ystävä linkkasi meidät yhteen, että hei, näkisin hyvää studiohengailua teidän kesken. Ja sitten. Mua jännitti niin kauheasti, että mä yritin keksiä kaiken maailman tekosyitä, että miksi ei. Sitten mä oon silleen, että no, et mä oon reissussa, ei, kun sit mun pitää nähdä muutaman viikon päästä, mä oon kuollut, okei, se ei mene läpi. Nähdään, me menetään tässä mitään. Ja ei mitään, Nopsa on ihan huipputyyppi. Tavattiin ja sovittiin yhdet sessarit ja sieltä syntyi biisi ja sitten sovittiin toiset sessarit ja sitten vaan niinku silleen, nyt ollaan tässä. Siitä se vaan sitten lähti. Niin, minkälainen musatausta sulla on, että mistä tämä kaikki on lähtenyt liikenteeseen? Michael Jacksonista. Niin, se on ilmeisesti ollut, se on ilmeisesti ollut ihan pienestä pitäen sun niinku ehdoton lemppari ja idoli. Kyllä, joo. Mä silloin VHS:n kulta-aikana niin äiti oli äänittänyt sen, tai miksi se nyt äänittää, nauhoittaa, jep. Niin, nauhoittanut sen Helsingin keikan telkkarista ja sit se alkoi pyöriä. Juu, sitä on katsottu. Mut et ihan siis, varmaan suurin kiitos niinku kaikesta, mistä niinku musiikillinen tekeminen alkanut, niin mun isoäidillä. Et hänen kautta mä aloin soittaa pianoa. Ja sit se on ollut enemmän tai vähemmän ihan lapsesta asti musan mukana eri vaiheissa. Mua kiinnostaa, kun sulla on ollut pari niinku oikeita hittibiisiä, tempoja, en pysty lopettamaan. Se on striimannut YouTubessa, wow, Spotifyssa 5 miljoonaa kertaa lähestulkoon. Ihan käsittämättömän. Sitä on kuunneltu. No niin. Niin, mutta siihen liittyy just se, että tuleeko sitten semmoinen niinku tavallaan jotain painetta ja kelat silleen, että sun pitää nostaa se rima niinku tosi ylös aina, koska ne on pärjännyt tai menestynyt tosi hyvin, niin että kelpaako se enää semmoinen vähän huonommin menestynyt biisi, jos näin voi sanoa, että tuo niinku paineet? No siis totta kai sitä kelaa, että siis silleen, että totta kai sitä kelaa, mutta niinku yritän olla kelaamatta ja vaan oikeasti keskittyä siihen tekemiseen, koska ei niinku silleen, kun sitäkään ei voinut ennustaa yhtään, että miten toi tempo tuli menemään. Ja siis silleen, että mä olin vaan, että joo, kaikessa hiljaisuudessa, toivottavasti kukaan ei kiinnitä mitään huomioon, ja sit kävi näin. elämä kyllä yllättää, koska ei voi tietää, mitä tulee. Siis sä toivoit, että kukaan ei kiinnitä siihen No mua jännitti niin kauheasti. Mutta siis eikö se yleensä kuitenkin toivota, että jos laitetaan biisi ulos, niin että kerää hirveät kuuntelut ja sit sitä soitetaan ympäriinsä. Ja kyllä. No siis joo, ja siis ja totta kai kyllä niin kuin siis totta kai. Mutta se oli kyllä päällimmäisenä se hirvitys ja semmoinen, että mut jälkeenpäin ajateltuna varmaan loppu hyvin, kaikki hyvin. Kyllä, on erittäin kiitollinen sille, että kun niinku keikolla on ollut kanssa ihana meininki sille, että joku huomaa, että jengi on kuunnellut tempon lisäksi myös muita biisejä laulaa messissä ja kaikkea. Ihan sairaan siistiä. Mitä sitten seuraavana, mitä tämä vuosi tuo tullessaan? Hienoja keikkoja tietysti. Tässä tulossa, joo. Onko festarikeikkaa tulossa? Joo, me ollaan itse asiassa nyt niin kuin juhannuksen jälkeisenä viikonloppuna, 29. päivä muistaakseni, kyllä, Vitisfesteillä Viitasaarella. Okay. Tulkaa sinne, siistiä. Sinne saa lippuja. Nähdään siellä. Ja sitten on weekendfestarit kanssa siinä puolessavälissä elokuuta. Tulkaa sinnekin. Ei mitkään hirveän isot tai tunnetut festarit. Party. Mitä nyt? Niin. Mitä näitä nyt on? Joo, mutta hurjaa kyllä. Jännittää jo nyt. Olen innoissani siitä. Yes. Mikä on sun tavoite musiikin tekemisessä? Albumi. Että saatais nyt kirjoitettua kaikki laulut oikein sen muotoonsa ja kokonaisuudeksi. Se on nyt niinku se tän hetken tärkein. Okei. Kyllä. Onko sulle jotain? Mulla on toistaiseksi kyllä. Ihan hirveästi leikkaa. Mulla on niin tää viimeisen jakson niinku
innostus tässä näin. Tää nyt on 12 jaksoa tehty tää ohjelma, että on vähän pää tyhjänä ja pikkuhiljaa. No näin on näppylät, mutta kanavalta voi käydä katsomassa. Siellä on hurja määrä huikeita musavetoja. Siellä löytyy keskusteluja ja vieraiden kanssa. Muun muassa Bessiltä artistin eka vlogisarjasta tulee video kanavalle lähipäivien aikana. Ensi viikolla lähipäivän kyllä. Ensi viikolla. Ja sieltä löytyy kaiken maailman muitakin turhia videoita löytyy sieltä. No niitä voitte käydä katsomassa, siellä ne on ihan vapaassa käytössä. Kyllä. Terve menoa. Tää oli meidän viimeinen niin, jakso tältä kaudelta. Tässä se tulee olemaan. Joo. Hirveen vaikeaa. Miten me voidaan lopettaa tää? En mä tiedä. Pitäisikö jotain päräyttävää tubemaista? Anna jotain. Pala. Oisko? Niin kuin, hei! Mulla olikin tämmönen. Mikä onko se musta makkara vai? Joo, eikö tää on tuo valomiekka. Valomiekka. Perus. Mä en tiedä, olisiko tämän pitänyt lähteä tästä jotenkin. Ei, kato, ei varmaan se mustas makkarassa yleensä kuuluu. Ei, no okei, no mies tästä vaan tälle jotenkin. Jos mä pidän tosta. Jos... Joo, se oli siinä. Palataan. Kiitoksia, kun olette olleet mukana ja hyvää juhannusta. Pelatkaa jotenkin mölkkyä, se on huikea laji. Se on moi. Skir. Oh my god, mä pelän.